Kauhean mä en ole koskaan ajatellut, että oikeasti semmoiset, jotka tekee tätä kuitenkin silleen työkseen, niin sitten, että mitä kaikkea se vaatii. Et sit tavallaan, se ei niin, olekaan ihan silleen ikkunan edessä. Joo, ei just silleen, että sulla on niinku, että kyllähän niinku sitä tehdään, että jos sä kuvaat jotain semmoista maideita, niin sit sulla on semmonen niinku... Joulukalenteriluukun pariin. Täällä mulla on tänään upea, ihana vieras Suvi Teräsniska. Ihana, että sä pääsit tänne. Kiitos, oli ihana tulla. Tänään me tehdään joulutorttuja. Ja samalla vähän höpistään joulusta ja muustakin. Meillä on vähän tällaisia erikoisia täytteitä näihin joulutorttuihin, että täältä löytyy suklaata, vaahtokarkkia. Ootko sä ikinä kokeillut mitään tällaista? No en, kyllä mä menen ihan perus, niin kuin, jos mä teen torttuja, niin se on ihan luumuhillo. Tai sit onhan niitä... Siis jotain omenahilloa. Niihin on tullut vaihtoehtoja, mutta sanotaanko, että näin eksoottisesti aikaisemmin. Okei, eli jotain uutta pääset kokemaan tänään. Mut suklaavaahtokarkit, ei se ole koskaan huono kelpaa. Kyllä, ei voi maistua pahalta. Ei. Mutta mitä kuuluu? Mulle kuuluu oikein hyvää, kiitos. Joulu on mulle semmonen niinku tosi mieluinen vuoden aika, että mä teen yleensä joulusin niin kuin kuitenkin. Tai monena vuotena ollut tapa lähteä joulukeikoille ja mä teen siis kirkoissa konsertteja. Ne on aina ollut tosi kysyttyjä ja tosi toivottuja. Muutaman vuoden, kun mä olin esimerkiksi äitiyslomalla, niin silloin mä en tehnyt niitä, niin silloin olikin sitten ihmiset oli vähän ihmeissään, että hei, missä perinteinen Suvin joulukonsertti, että nyt ei näköjään et tee. Niin sit. Ja missä kaikki asulla? Onko sulla ihan niin kuin läpi siis, Suomen? No siis ihan Helsingistä Rovaniemelle, kohan meillä nyt tällä kertaa hello! Laki tykkää antaa pusuja. Ei se mitään. Meillä on nyt tänä vuonna niitä kaiken kaikkiaan varmaan noin 24-25 konserttia. Okei. Niin sit siinä kuitenkin joka ilta, kun laulaa samat laulut ja laulaa mummoista ja pikkuvelistä ja enkeleistä, niin pääsee aina vähän enemmän joulufiilikseen. Niin täytyy sanoa, että sit kun tää meidän kiertue loppuu tossa, meillä on 21. joulukuuta sitten viimeinen konsertti, niin sitten on kyllä aika hyvä joulutunnelma jo. Joo, varmasti. Että kun on aloittanut marraskuussa ja lopettaa sitten... Mä tiedän, mistä sä puhut, kun mä teen tämän joulukalenteria. Nimenomaan. Niin, sitten joka luukku, se on itsellekin semmoinen tietynlainen joulukalenteri, että aina silleen joka päivä uusi kaupunki ja uusi konsertti ja uusi yleisö. Mutta se on hienoa, että sä pystyt säilyttämään silleen... sen niin kuin joulun hengen kuitenkin aina niin kuin joka keikalla. Laitetaanko jotain täytteitä näihin torttuihin? Laitetaan. Piparkakkurahkaa. Joo, se voi olla aika eksoottinen tällainen joulutorttu miksattuna piparkakkuun. Mä siis tosiaan tein sille, että mä paistoin näitä torttuja, koska mä voin netistä, että niin paras tapa tehdä tällaisia erikoisia joulutorttuja on se, että nämä esipaistaa silleen 7 minuuttia. Tää Nutella törsäys tässä. Tässä on varmasti hyvä. Tässä tortun päällä näyttää ihan, sanonko miltä tortulta itseltään niin kuin jo valmiita. Näistä mulle tulee mieleen aina, joka kerta After Eightistä, kun mä olin varmaan ekaluokkalainen tai tokaluokkalainen, niin mä sain silloin tosi paljon aina lahjaksi, synttärilahjaksi ja joululahjaksi semmosia tyttöjen leekoja, semmosia Belville-leekoja. Ne on nykyään niin kuin jotain Lego Friends, mutta se on ihan sekundaarinen, Belville on niitä alkuperäisiä. Niin sitten mä muistan, kun mä sain semmoisen oman kotitaloon, kun niitäkin oli sairaalaa ja lastensairaalaa ja eläin niin kuin puistoa ja tuommoista näin. Niin sit mä sain niin kuin tavallaan semmoisen kodin, mihin kuului äiti, isä ja sit tyttö ja sit niillä oli vauva. Niin niillä oli semmoinen keittiö ja siinä keittiössä oli sitten niin kuin, siellä oli hellat ja kaikki. Sitten mä laitoin tämmöisen After Eightin, mä kaverin kanssa laitettiin se 4 osaa ja sitten
me laitettiin mukaan siihen niin kuin lieden päälle se niin kuin kypsymään. Ja sit se minttutahna tarttu siihen palaseen, siihen leekopalaseen. Niin sit mä muistan, että mä en siis raaskinut putsata sitä leekopalasta, koska aina kun mä leikin niille sille uudelleen ja uudelleen, niin sit se aina se sama pala tuoksui ihan sille mintulle ja sille aftereitille ja sille joululle, kun mä sain sen. Ja se oli mulla siis vuosikausia se minttu tahna silleen kovettuneena kiinni siinä leekopalasessa. Se saattaa vieläkin tuoksua samalle, koska ne on mulla vieläkin tallessa ne leekot. Ja ne on siis niinku, ne on mun aarteita. Eli sä olet aina ollut tollainen joulun henki? Joo. Kyllä, kyllä. Ja siis niinku, kyllä mulla on lämpimiä muistoja joulusta. Mä oon viettänyt niitä yleensä pohjoisessa. Tai siis mä en oo yhtään joulua viettänyt silleen, että mä oisin ollut kotona. Tai niinku siis ollaan me jouluja vietetty kotona silloin, kun me ollaan asuttu Kolarissa. Mutta silloinkin niin kuitenkin tavallaan aina se on niinku, siihen kuuluu isovanhemmat ja sukulaiset. Ja jos me mennään meidän äidin sukulaisten kanssa vietetään joulua, niin se on sit sellaista, että pelataan myöhään triviaalia ja se päättyy sellaiseen johonkin sukusotaan. Kuulostaa tutulta. koska ikinähän ei voi pelata rehellisesti, aina pitää jonkun vähän ehkä huijata. Ja... Mikä on tärkeintä joulussa sulle? No mulle se on se niin kuin läheisten kanssa vietettävä semmonen juhla. Ja nyt tietysti kun on omia lapsia. Onko se muuttanut jouluun odotusta jotenkin? No se on tietysti se semmonen niin kuin pieni levottomuus siihen aattopäivään. On kieltämättä tullut nyt niin kuin tänä jouluna. Se ei välttämättä ole niin rauhallinen. Ei siis, en mä tiedä onko meidän joulu ollut koskaan sille aina siihen on liittynyt pieniä lapsia, koska aina jollakin sukulaisella on pikkulapsia. Mutta nyt kun mun omat lapset on niin kuin vähän vajaa 4 ja 2 vuotta, niin sitten nyt aletaan viettää niitä jouluja, kun ne tajuaa sen päälle jotain. Että ne on ollut kuitenkin niin kuin vähän pienempiä noina aikaisempina jouluina, niin ei niille silleen, en ole onnistunut vielä esimerkiksi käyttämään korttia, ole kiltisti tai tontut kuin ikkunasta tyyppistä. Että ne ei niinku tajua sitä, että joulupukki tuo lahjoja. Ja mä muistan, kun mulle sanottiin lapsena, että siis mun mummoni yhtäkkiä vaan häipy. Ja sitten mulle sanottiin, että se lähti kirkkokuoroharjoituksiin, koska se lauloi kirkkokuorossa. Mä mietin silleen, että kuka järjestää kirkkokuoroharjoitukset jouluaattona? Ja. Että mikä järki tässä on? Ja sit se asia valkeni mulle, kun pukki tuli. Kun se oli siis mummo oli niinku pukin apulaisena sit siellä. Et mä tunnistin sitten mummon aika äkkiä siitä tilanteesta, että ei se tullut silleen, sillä kohtaa eivät onnistuneet enää huijaamaan. Ja sit siitä vuosi eteenpäin niin mä olinkin itse sitten pukin pikkuapulainen. Ja mä muistan, että sinä jouluna mä taisin saada lahjaksi sellaiset minikokoiset kangaspuut, millä mä tein sitten parpille mattoja. Mun siskalla oli sellaiset, mä olin niin kateellinen. Se oli ihana, siis mä tein Mut se oli juttu varmaan silloin, koska mun siska on melkein niinku sun ikäinen. Se oli varmaan niinku, se oli varmaan in. Joo, kyllä. tyttöjen niinku lempilahjoja. Mä oon tosi jouluihminen, mä nautin kyllä niinku joulusta suunnattomasti. Ja tänäkin vuonna mietin, että kuinka varhain on niinku on fiksua laittaa jouluvalot, että jos on lokakuun 3. päivä, niin onko liian aikaista laittaa mitään jouluvalot. Mun mielestä sille ympäri vuoden. Joo, siis mäkin olen sitä mieltä, että sellaisia niinku talvivaloja voi käyttää siitä asti, kun periaatteessa ulkona pimenee. Kun me eletään kuitenkin maassa, missä on tosi... Harmaata ja pimeää. Niin, jos ei tule lunta, silleen ollenkaan. Mä haluan testaa nyt niinku tätä piparkakkuu. Rahkajuttua. Tää on tää mun niinku viimeinen. Mä menen niinku tällaisella simppelillä. Haluatko sä vielä niinku... Ei, kyllä tää on tässä. Mä otan innolla minkälaisiksi toi after rate muuttuu tuolla. Mä veikkaan, että se ei tuu tolleen pystyssä siellä takaisin. Se on mun arvaus. Kyllä. Mäkin veikkaan. Okei, okay, mä heitän nää uuniin. Noniin. Mun on aina pakko kysyä kaikilta, jotka ovat niinku Oulusta tai muuttaneet takaisin Ouluun, kuten sä asuit hetken aikaa Tampereella. Joo. Ja sä muutit siitä Ouluun, niin mikä sai sut muuttamaan pois ja mikä sai sut muuttamaan takaisin? Koska mä olen myös siis Oulusta, jos joku ei sitä sattunut tietämään, niin... Mä muutin Oulusta pois siksi, että mä muutin silloin niin kuin tavallaan eka kertaa niin kuin pois vanhempien luota, tai mä asuin isän kanssa silloin. Ja mä halusin muuttaa vaan mahdollisimman kauas.
Että tavallaan niin kuin mahdollisimman kauas Oulusta. Ja siis oliko selkis sille tavallaan mahdollisimman kauas vanhemmista, koska se oli se, se on siinä kohtaa, kun oot teini-ikäinen ja oot silleen 16-vuotiaasta saakka miettinyt, että no niin, milloin tää loppuu, milloin mä saan aloittaa oman elämän. Siis silleen, että oot niin kuin ihan kypsä siihen. Siihen sellaiseen, siis sellaiseen holhoamiseen, vaikka siis se on vanhempien tehtävä. Ja sitä oppii arvostaa sit, kun sä oot muuttanut pois. Kyllä, on silleen, niin kyllä, kun, kyllä. Voisinko mä muuttaa takaisin? Nimenomaan. Niin siis mä muutin pois siksi, että mä tavallaan halusin itsenäistyä. Mä halusin ottaa sellaisen kertarepäsyn, varmistua siitä, että sitten ei, meidän äiti ei tuu silleen joka ilta kuitenkin silleen tsekkaamaan, että no mites täällä menee. Ja tuomaan sitten päivällisesti, tein nyt vähän ylimääräistä ruokaa, tätä kastiketta isomman satsin, niin toi sulle tuossa tuppervaara purkissa. Ja sitten tavallaan mä olin kuitenkin niin kuin jo julkaissut musiikkia ja levyjä, niin sitten mä ajattelin, että Tampere voisi olla se niin kuin sellainen hyvä niin kuin paikka keskittyä. Niinku semmoinen keskittymä, että silleen, että siitä kun tekee keikkoja, niin siitä voisi olla silleen fiksu matka joka suuntaan. Ja niin se olikin, että se tavallaan niiden niinku keikkamatkojen suhteen se olikin tosi fiksu paikka asua. Mut sit se takaismuutto oli tavallaan, niinku, että aika äkkiä mä myöskin huomasin Tampereella sen, että ei mulla ole siellä kauheasti ketään tuttuja. Et kun en mäkään, niinku, mä en muuttanut opiskelujen perässä, mä olin opintoni tehnyt siinä kohtaa, niin sitten en mä silleen kuntosalilla viereisellä juoksumatolla juoksijalle silleen, moi, kuka sä oot? Voidaanko lähteä käymään jossain, tiedätkö, kavereita? Että se oli vähän silleen... Mutta ei sitä tullut ajatelleeksi, tai kun itsekin puhuttiin Helsinkiin, ja sitten kun mäkin tulin tänne vähän niin tekemään töitä silleen yrittäjänä, niin sitten vaan huomasi silleen, no, että en mä tunne täältä ketään, tai silleen, no mulla oli poikaystävä täällä, mutta siis muuten silleen, että ei ollut ketään kavereita tai mitään, niin mullakin oli pitkään silleen, että mä melkein muutin takaisin Ouluun, tai vaikutin sitä tosi paljon. Ja kyllä mulla aina välillä on vähän, mutta toisaalta nyt mullakin on niin kuin kaverit lähtenyt Oulusta. Silleen, että kun meillä on mun kavereiden kanssa vähän silleen, että me puhuttiin se, että sit kun täytään 18, sit me kaikki muutaan Helsinkiin tai Tampereelle. Se oli toinen. Ja sitten kun me täyttiin 18, mä muutin. Ja sit kaikki muut oli silleen, no ei me lähdetäkään. Musta tehtiin täällä asuntoon. Ja näin just mä olin vähän silleen, että okei, kiva. Ja sitten nyt ne on silleen niin kuin kans lähteneet sitten. Joo. Mullakin sitten tavallaan just se sellainen kaveripiiri, joka vielä lukiossa sitten oli semmoinen tiivis, niin sitten sekin on niin kuin jo levinnyt, että nyt oikeastaan enää yksi niistä asuu Oulussa mun lisäksi. Joo. Nyt meidän tortut palaa siellä. Käydään tsekkaan. Ei ole ihan mustia. Nyt uunista on saapunut meidän ihanat joulutortut. Nämä ei ole ehkä semmosia tarjoiltavaksi niinku vieraille. Tai sitten nämä olisi pitänyt niinku näyttää vieraille sille ennen, että tältä ne näytti. Ne näytti oikein hyvältä. Nämä on ihan hyviä nämä. Ne näytti hyvältä, ne me pistettiin ne tolle. Tää mun piparkakku Nutella After Eight -nökäre näyttää ihan siis, anteeksi vaan, mutta se näyttää. Se näyttää, että mun laki olisi tehnyt siihen tarpeensa. Todellakin. Ja siis mä niin kuin, no joo, siis kyllä nyt periaatteessa, jos sä kärtsäät vahtokarkkeja muotiolla, niin... Mä en tiedä, että ne sulaa noin, tietysti tolleen ihan niin kuin... No kyllä. Sitä on mennyt tommoset nesteeksi osittain. Kyllä se sulaa. Ja sit tosiaan, että tää pinta on sit tämmönen. Joo, se on yksi niistä vahtokarkeista, muuten ei kiinni tonne. Mä en saanut sitä, mä yritin pelastaa. Siis sinne uuniin vai? Ei uuniin. Siihen pellille. Siihen pellille. Okei, no niin. Joo, mä en saanut pelastettua sitä. Pitääks näitä nyt sit niinku ihan silleen... Maistaa. Kai se on pakko. No kai se on pakko. Onks se vielä kuumia? Mä ehkä aloitan tästä. Okei. Okay. Mä en tiedä, että se menee tolleen kovaks. Ei hullumpaa. Ootko huomannut, että tuolla siis Raks, kun se on se pizzabuffet, se. Joo. Niin siellähän saa niinku vahtokarkkipizzaa. Oikeesti? Joo, kyllä siis pizzaa, missä on, ei siinä on vaan juustoa ja vahtokarkkia. Juustoa ja vahtokarkkia. Niin, nimenomaan. Tai mun mielestä siinä on ainakin juustoa, mutta siis... Mut siinä on vahtokarkkeja ja se ei oo hyvää. Mä voin sanoa. Siis mä voin kuulla, että pizzassa vois mennä, jos siinä olisi pelkkiä edes makeita täytteitä. Sille, no niin, että siis olla... kaupan pakastealtaista saa semmoista suklaapitsaa. Niin saakin, mä oon maistanut sitä. Mä en. Okei, nyt lähtetään vahtokarkkikokeiluun. Mut siis ei toi, mullakin oli tossa nyt toi vahtokarkki, niin se ei se ole. Tätä mä haluaisin nyt maistaa tätä paskapökälettä tässä.
En mä saa tätä irti tästä lautasesta. Oh my god, miten tätä syödään? Sä näyttää siltä, että sä oot syylissä. Ota se lautanen. Maistuu mintulle. Toi oli aika pettynyt toi ilme. Siis toi sun ilme oli silleen, että kun sä avaat paketin ja sit siellä on joku lahja, missä tykkää yhtään. Niin, siis se on se ilme, kun lapsi avaa paketin ja se tajuaa, että siellä on vaate. Joo. Eikä lelu. Joo, tai kirja. Siis toi on silleen, kiitos. Kiva. Kiitos. Joo. Ei siis minttu maistuu tos vahvimmin. Se tulee varmasti tosta. Mä en tota Nutellaa maistanut kyllä ainakaan tolla haukulla yhtään. Nyt mä haluan testaa tän niin kun, tän omenan. Että onko se sellainen niin kun, omenapiirakka? Mä haen Niin. Okei. Okay. Siis toi on oikeesti hyvä toi omena. Okei. Okay. Siis no, mutta ei se oo ihme, jos, kun ne on tehnyt tota tavalla, että jos sä ostat sitä ihan sitä torttu täyteen marmelaadia tai sitä lihilloa, niin siitäkin on tehty niin kun, että sitä on sitä omena täytteistä. Tää piparirahka ei mun mielestä sovi näihin yhtään. Mutta eikö se ole se vaahtokarkki siellä kanssa? Mut ei tossa kyllä maistunut toi vaahtokarkki yhtään. Siis mun mielestä se piparirahka oli ihan jees. Se oli vähän silleen random, että se maistuu piparille ja sä syöt joulutorttua. Niin. Mut siinä on sellainen ristiriita. Piparit ja tortut erikseen. Mut tulee koko ajan kaikkein kaksimielistä mieleen, kun puhutaan piparista ja tortuista. Anteeksi. Onko sä nyt joku sellainen, mitä sä voisit ehkä silleen kokeilla vähän silleen hioa? No siis toi, mun mielestä toi vaahtokarkki ei ollut yhtään hullumpi. Joo. Idea. Entä Nutella, koska sehän on ollut vähän niin kuin semmoinen juttu. No kun mä en maistanut sitä Nutellaa tässä, kun mä maistoin vaan sen mintun. Siis mä en oikeastaan tykkää Nutellasta missään muussa kuin leivonnaisessa. Okei, toimii Nutella. Niin kuin maistelun lappuun voisin sanoa, että kyllä se perinteinen on ehkä se, mistä mä tykkään niin kuin eniten. No mä taas voisin sanoa, että koska mä en taas tykkää perinteisestä joulutortusta, koska siis mähän syön niin kuin perinteisesti joulutorttuni ilman sitä luumuhilloa sen takia, että mä en välitä siitä. Sä olet joulun henki, mitä sä voit sanoa noin? Ei vaan, mä en myöskään syö kinkkua. Joo. Että mä oon sitten niin kuin enemmän laatikko, niin kuin näet, laatikkoruokia ja sitten joulupuuro. Joo. Mut joo, mä valitsisin niin kuin tavallaan, mä voisin tehdä tällaisia special torttuja sitten, kun mä en siitä luumuhillosta. Mm-hmm. Tuon piparirahkan jättäisin ehkä johonkin muuhun joululeivonnaiseen kuin tähän. Se ei ollut niinku... Sit saa hyvää juustokakkua. Siis tää on niinku tärkein kysymys, minkä mä haluan esittää sulle, että onko niinku mahdollista, että joskus tulis kolmas joululevy? Se on mahdollista. Mä tämmöisenä itsekin joulumusiikin suurkuluttajana siis ja muutenkin niin kuin jouluihmisenä, niin mä nyt oon tehnyt jo kaksi joululevyä ja periaatteessa yhden sellaisen kirjan, mikä tavallaan vahvasti myöskin liittyy jouluun. Se kertoo niin kuin talvesta. Se on Suvin talvi, mutta siis silleen, että se on, siellä on kuitenkin paljon jouluaiheisia juttuja. Niin kyllähän meidän nyt täytyy saada tälle trilogialle päätös jossain kohtaa. Ja joo, kyllä kolmas joululevy on teossa. Teossa? Kyllä, sitä tehdään parasta aikaa. Tulis vielä sit se kolmas, mut sit mä voisin ainakin jotenkin koittaa luvata. Mä pidän täällä pöydän alla solmia kuitenkin koko ajan pystyssä. Mut sit mä voisin koittaa luvata, että se on sit siinä. Nyt tälle joululle julkaistaan siis ja joululaulu, jonka nimi on Avaruus, ja se on siis tästä Lumiukko-ohjelmasta tämä. Oikeesti? Walking in the Air, mikä on vaan sitten suomeksi. Sitten mä otan ottaa, että mä kuulen sen. Siitä tuli tosi koska hieno. Koska se on kuitenkin niinku legendaarinen. Se on ikoninen niin, se biisi. Niin on. Se on aika hetki. Mulla oikein niinku hietyy kädet sun puolesta. Se on niinku, se oli paha nakki lähteä laulaan sitä, koska siitä on niin monta silleen kuitenkin. Kaikki tietää sen version. Ihmiset kuuntelee sitä silleen, no Facebookissa silleen valmiina kommentoimassa. Onko tää hyvä vai ei? Ei mitään. Kyllä, no panic. Mut joo, siis niinku se fiilis studiossa mennä niinku takertua tommoseen biisiin. No, se on ollut muidenkin joululaulujen kohdalla. Se on ollut niinku, mähän en oo siis koskaan
urallani niin kuin näillä aikaisemmilla levyillä, enkä mä tiedä haluanko mä tehdä sitä mun seuraavallekaan joululevylle, mutta siis levyttänyt kappaletta sydämeen joulunteen, koska mulle se on aina ja ikuisesti se Vesa-Matti Loiri, niin kuin se tavallaan se tietty versio, mihin ihmiset on varmaan tottunut ja kaikki on kuullut sen, niin mä oon silleen, että mä en halua koskea siihen biisiin, mä en niinku uskalla, mä en kerta kaikkiaan mä en uskalla. Kiitos. Kun olit vieraana täällä, oli ihana, että sä pääsit tulemaan tänne. Ja oli ihan superhauskaa leipaa yhdessä joulutorttuja. Kiitos, ja siis tää oli mun eka kerta, kun mä olin jonkun tämmösen tubettajan videolla vieraana. Mm. Kiitos tästä mahdollisuudesta ja tästä tilaisuudesta. Tää oli ihan siis niinku, tää oli mielenkiintoinen kokemus. Mullekin oli hauska tehdä. Ja jos te haluatte tehdä hyvää, niin käykää ihmeessä lahjoittamassa mun joulukalenterin keräykseen. Ja siitä tarkemmat ohjeet löytyy tuosta alta kuvauksesta. Me nähdään ensi luukussa. Me ei nähdä. Mutta joo, me nähdään ensi luukussa. Me nähdään joulukonserteissa. Kyllä. Menkää ihmeessä kuuntelemaan. Yes. Moi moi! Moi moi!